Suunnittelu. Olemme mukana asiakkaan kanssa jo tuotteen suunnitteluvaiheessa ja autamme löytämään tuotteille ja komponenteille valmistuksen kannalta parhaat vaihtoehdot. Komponenttien ja materiaalien hankinta. Ostamme kaikki tarvittavat komponentit ja tuotteissa tarvittavat materiaalit. Käytämme hankinnoissa laadukkaita ja järjestelmäämme hyväksyttyjä toimittajia. Kokoonpano. Piirilevyn kokoonpanot. Mekaaninen kokoonpano. Lakkaus. Testaus ja ohjelmointi. Pakkaus ja toimitukset. Puskurointi ja ajoitukset. Toimitukset suoraan loppuasiakkaille. Comprog Electronics. Elektroniikka suunnittelusta toteutukseen.